Moi, se on PRTP tai Pipe. Mä katsoin aamulla kalenteria ja mä tajusin sen, että hei, nyt on vuoden viimeinen päivä. Mulla mä heräsin siihen ja mä katsoin, että kaikki tämmöiset niinku tubettajat oli laittanut jotain videoita, niinku semmosia videokollaaseja ja kuvakollaaseja 2015 vuodesta. Että näyttänyt pitkiä kollaaseja, että mitä ne on tehnyt. Mä olin siitä, mä olin miettimään, että hei, mitäköhän mä oon tehnyt niinku oikeastaan 2015 vuoden aikana. Ensimmäinen asia, mistä mä oon ylpeä, mitä mä oon tehnyt 2015 vuonna, on se, että mä oon ottanut tatuointeja, mitä mä oon aina halunnut ottaa. Että mä oon ottanut niitä nyt yllättävän paljon oikeastaan. Mä oon vaan tyytyväinen siihen, että mä mietin sitä aina, että mä haluan ottaa niitä, mutta mä oon vaan joskus niitä jostain syystä ottanut. Seuraava, mistä mä oon ite ylpeä, on se, että mä oon käynyt kouluja yllättävän hyvin nyt 2015 vuonna, että mulla ei hirveesti oo jäänyt, mulla on joitakin suorituksia on ilmeisesti, mä en tiedä onks jotakin vielä kesken, mut jos on, niin ne on niinku tosi pikku juttuja, mitä hoitaa alta, et koulunkäynnistä mä oon ylpeä, että mä oon oikeesti käynyt koulua. Sitten se, että mä oon käynyt yllättävän monella keikolla, mä oon niinku, mä oon kanssa aina kun mä oon ollut nuorempi, niin mä oon halunnut käydä kattoon kaikkia tiettyjä bändejä, ja mä en oo vaan jotenkin ikinä niinku ottanut ja lähtenyt niin sanotusti. Mä en oo tehnyt mitään asialle, vaan mä oon antanut asialluisuun käsistä. Et mä oon kuullut aika samanlaista musiikkia monta vuotta. Et ne esiintyjät, ketä mä oon nähnyt niin tänä vuonna, on Slipknotti, Five Finger Death Punch, Papa Roach, Linkin Park. Onkohan se siinä? Ne on isoimmat ainakin. Mä niinku aina mä haluun nähdä FFTP ja Slipknotin livenä. Ja tänä vuonna mä olen nähnyt ne, ja oikeastaan mä lähden ensi kuun puolessa välissä mä lähden taas Hartwall Areenalle sen takia, että mä menen katsoa Slipknottia toisen kerran. Sitten se on kanssa, että mä aloitin YouTubettamaan. Siitä mä oon tosi ylpeä ja iloinen, että mä vihdoinkin tein asialle jotain, enkä vaan miettinyt, että pitäisikö mun, vaan mä aloin oikeesti tekemään sitä hommaa. Sitten se, että mä saan hommattua moottoripyöräkortin. Ja mä ajelin moottoripyörällä kesälomalla 12 000 kilometriä yhteensä. Et mä oon tykännyt aina roadtrippailla ja tällaista, niin mä nyt ajelin kesällä sitä ja mä oikeesti tein sillekin asialle jotain, että mä oikeesti hommasin sen kortin. Siinä se varmaan alkaa oikeastaan olemaan. 2015 vuodelta sellaisia juttuja, että mistä mä oon oikeesti tykännyt. Mitä mä odotan 2016 vuodelta? Mulla ei oo YouTuben suhteen, mulla ei oo mitään maalia. 2016 vuodelta mä odotan varmaan sitä, mä otan lisää tatuointeja. Mä saisin käytyä koulut kunnialla loppuun sille, että mä valmistuisin ajoissa, eli kesäkuussa. Mä pyrin striimaamaan 2016 vuonna, mulla on tavoitteena, että mä alan striimaamaan paljon ahkerammin kanssa. Ja alan kiinnittää enemmän striimaukseenkin huomioon. Sitten se, että mä ottaisin tatuointeja enemmän. Tärkeitä asioita mun omalta kannalta sitten, että mitä mä pyrin muuttamaan 2016 vuonna on se, että mä kiinnittäisin vähän huomioon enemmän tähän mun elämäntapaan. Esimerkiksi tää, että mä niinku nukun kaikki päivät ja valvon kaikki yöt. Niin se mun täytyy kyllä muuttaa ihan ehdottomasti täysin toiseen suuntaan. Ja sit mun täytyy kiinnittää enemmän huomioon mun syömiseen sen takia, että mulla on välillä, mä oon huomannut vasta jälkeenpäin, että mulla on välillä ollut semmosia päiviä, että mä en saata syödä koko päivänä. Se on siis vaan sen takia, että mä en niinku, mulla ei vaan oo välillä, mulla ei vaan oo yhtään nälkä, eikä nälkäinen olo eikä mitään. Enkä mä vaan siinä vaiheessa tajua syökkään, koska mä oon silleen, ei mulla nälkä, en mä syökkään, eikä oo heikko olo eikä mitään vastaavaa. Se ei oo mitenkään siistiä todellakaan ollut syömättä eikä mitään, että mä haluan ehdottomasti muuttaa silleen, että mä pyrin enemmän kiinnittämään huomioon niin sanotusti syömiseen ja ruokavalioon kanssa. Sitten 2016 vuodelta, mitä mä ootan, siinä on oikeastaan silleen niinku alkuvuodelle kaikki jutut. Ja loppuvuodelle 2016 loppuvuodelle mä en voi suunnitella sen takia mitään, koska heinäkuussa minä lähden armeijaan. Armeijassa mulla on sitten tavoitteena oikeastaan loppuvuodelle on se, että mä pääsin kuskihommiin. Sitten se, että mä periaatteessa ottaisin niskasta itteeni kiinni. Se on niinku, mun mielestä se on hyvä aika, että mä otan sen vuoden sille, mä otan vuoden tai 9 kuukautta, mitä mä sille sitten tunkaan olemaan. Mä otan sen ennemmin sillä kannalla, että mä menen sinne oikeesti niin sanotusti kehittämään itteeni sen sijaan, kun mä vaan itkisin ja valittaisin, että intti on perseestä ja aamut on raskaita. Siinä se varmaan alkaa olemankin oikeastaan. Näin ei ole mitään lupauksia, mutta näihin mä pyrin enemmän kiinnittää huomioon. Mä oon kyllästynyt tekemään jotain vitu uuden vuoden lupauksia, kun ne ei kuitenkaan ikinä pieni, niin mä sanon, että mä yritän ainakin. Ei, mulla silleen, en mä oota silleen mitään superhienoa vuotta 2016 vuodesta. Mä otan vaan ihan chillisti. Chillisti otan vaan ja kato minne tie vie, mut niin mä oon mennyt aina ennenkin ja niin mä oon aina menemäänkin. Mutta toivottavasti sulla on ollut hyvä vuosi 2015. Tässä oli tää video oikeastaan siitä, että mitä mä odotan ensi vuodelta. Toivottavasti sulla on ollut hyvä vuosi kaiken puolin.
nautit tästä viimeisestä illasta tänä vuonna, koska uutena vuotenahan on aina kaikkea actionia. Eli toisin sanottuna, pidä hauskaa, oot sitten tekemässä mitä ikinä ootkaan tekemässä. Jotkut on töissä, jotkut on kotona, jotkut on kavereiden kanssa, jotkut on koiran tai kissan vahtina, koska raketit paukkuu ja kaikkea muuta. Mut pääasia vaan, että pidettäis jollain tavalla hauskaa tänä iltana, koska tämmönen ilta tulee vain kerran vuodessa. Mut ei siinä. Mä oon PRTTP tai PyPrototype ja hyvää uutta vuotta 2016.